Niin, just tässä pakattiin reput. Ja Hirokin ihan malttamattomana odottaa, että lähetään niin. Että lähetään kohti Oulangan kansallispuistoa. Henkka meni viemään auton tavaroita ja mä pakkaan koiria häkkeihin ja sit menoksi. Tuo on tosi ärsyttäväksi ja märsää tuossa takana, kun jumillaan nyt juoksut ja lupellan juoksut ja fujillan juoksut, niin sitä nyt vähän panettaisiin joka suuntaan. Hiro? Joo. Joo. Lähetä. Sä oot muuta ajateltava. Joo, sä oot. Neljä ja Novakin on tossa, mutta ne jää kotiin. Nova! Ihmeekö tuo, kun sä asiat Leijalta pattaan, kun sä tommonen? Niin. Joo. Me siis ollaan varauduttu siihen, että... no niin. Lullero. Lullero. Niin, ollaan varauduttu siihen, että jos alkaa sitä vettä, niin meillä on kuivat vaatteet. Ja sitten me otettiin nyt eväistä, kun on vähän pitempi reissu kuin tuo Rooman reissu, mikä me käytiin vasta. Ja... mitä muuta? Jos nyt vaikka saisi kuviakin, kun ei saattaisi vettä. Toivottavasti siellä saa vettä. Joo, no niin. Nyt koirat autoja menoksi. Niin tuo video ei tarvitse olla vakava. Nyt me tultiin tänne karhunkierrokselle. Ja nyt otetaan koirat autosta ja juomaan. Ja lähdetään patikoimaan. Saa nähdä kauan menee. Paljon kello on? Kello on 12. No 12.15. Se on ehkä se, milloin me lähdetään. Täällä on muutama muukin. No saa nähdä, mitä tästä tulee. Lullero. Siellä on joku kahvila. Näkeekö tää? Näen näkeekö tässä. No, kai sinä näkee jotakin. Karhun kierros. Siinä on tommoset hienot kyltit. Tuoks meni itti. Kattokaa mikä tuolla on, tuo on kyllä hieno. No niin, joko me jatketaan. Se kahvila on tuolla rannassa. No kun Lullero haluaisi tulla. No niin, tuuks sää? Riippu sieltä. Hyi helkat. Hui saatana. No niin, mene. Hyi vittu mikä. Mene. Hyvä poika. Mene. Hyvä poika, hienosti. Mene. Kävele. Suoraan. Mene. Hyvä. Mene. No niin, mene. Hyvä. Hyvä Iro. Ei oo näin pitkästi. Mene. Yes. Mene. Mene. Hyvä. Hieno poika. Mene. Yes. No niin, vauhtia. Mennä. Ei ole näin pitkästi. Hyvä poika. Hienosti. Yes. Tätä sitten pluuhuuta lopettaa tuon huutamisen kohta. Semmonen se oli. Jos sä me teiltä. Testataanpa näin, että jos Henkka menee eeltä. Se lopettaako Blue huutamisen. Hyvin vähän jännitti tuo. Blue on ihan selvää johtaja-ainesta, kun se heti lopetti, kun se pääsi tonne keulaan. Onhan täällä näitä portaitakin kyllä, vaikka muljakka. No, onneksi meillä on ne eväät. Se näkyy, että tuossa on merkki, että tämä on ison karhunkerroksen reitti ja me mentiin lähteä heti tietenkin väärään suuntaan. Sehän se tästä olisi puuttunutkin, kun ei olisi maalia näkynyt niin missä. Tuolla on tuommoinen jänne. Niin, tuolla vissiin voi olla niin kuin yöt. Kuka nyt tässä haluaa olla yöt? En tiedä. Oi voi. Voi vähänkö siistiä, etteikö saa Bluun ensimmäistä kertaa valjakkoa silleen off-topikkina. Me oikeastaanko tästä? No niin, katsotaan päästäänkö me oikealle reitille.
pysäytti juomaan. Hiro juomaan, ei uima. No tuo pää, jos se tästä pystyy juo. No niin. No niin, tässä on juomatauko. Me ollaan kuljettu ja hurjat. Paljos me ollaan? 1,5 kilsaa. Onpa, näin tähän kameraan välit. Nyt me mennään jonkun kosken ohi. Ai, sieltä tulee taas ihminen vasta. Vautsi. Pikkusen siisti. Ei vittu, siellä on toinen riippusilta. No niin, voi vittujen kevät. Näin päin tätä kuohua. Mutta mua jännittää enemmän tuo, mikä tuolla löytyy. Roikkuu. Hienoa. Jatketaanko matkaa? Se Henkka ja Blue meni. Sun pitää sitten katsoa, ettei siellä ole niitä ihmisiä, että Hiroki uskaltaa tulla. Paikka. Hyvä. Nyt on Hiro määvuoro. Hyi kamala. No ei, tää ei oo niin pahaksi ensimmäinen. Hyi helvetti. Ai, Henkka kuvaa tuolla. Mä laitan poista. Sieltä se pois jo tulee. Koskesta riippu siltä. Iso koski. Hyvin se osaa poisi tulla. Hyvä Hiro. Tosi hyvin sinä tuli. No nyt tuli tällainen normaali silta. Hei, Hiro! Vai onko tää? Ei tää olekaan heristi. No onhan täällä vittu niitä portaita. Voi voi. Ehkä ei ollut ihan hyvä idea käydä 2 päivää peräkkäin salilla ja sitten tänne. Taas täällä on joku maja. Tosi paljon. Tuolla on ihmisiä. Niin tossa on eväspaikka. Montako kilsaa me ollaan nyt talustettu? 7. Menty vasta. 2,7 kilometriä ollaan tallusteltu. Vielä on 10 jäljellä. Vuhuu. Melkein vois käydä uimassa tuolla. Näyttää niin houkuttelevalta. Viilentävältä tuo järvi. Nyt pysähdyttiin 3 kilometrin jälkeen tauolle. Siis 3 kilometriä ollaan menty. Täällä on ytököitä. Tätä syön puoliksi banaania ja juo vähän vettä. Jännä, kun siellä on poro. Ota, kiro. Noniin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Lentääkö Toni poika puhelimen kanssa mettä? Oota. Ei kai tuo tossa nyt paljon. Paljon näitä. Mut on köytetty tuohon, kun se edään karku. Ei. Joo. Aha. Noni, mennäänpä ohi. Annetaan poroor. Perkele! Saatana rakki! Vittu!
nyt tänne sieltä. Ja niin sinne se meni ja meikä umplasi vittu tonne. Kiitos. Tää meni niinku nappi. Jumalauta. Noniin. Tulee nyt vittu siihen lautojen päälle, saatana. Perkele. Se oli semmonen porokohtaaminen. Saatana. No ei mulla umplantunut ko oikeanpuoleinen kantapää. Tai siis umplantunut ko kastunut. Nyt tässä taas tulee porteita. Tiedä mikä tuolla kanjon takana piileskelee, varmaan karhu. Meikän turri. Ei tähän video nyt oikein välity, että miltä tää näyttää. Ei me sinne. Mikä? Mikä on? Mäkkeen johonkin. Mulla on ihmisiä. Aihan. Ne emme tarvitse ihmisiä. Ja sitten taas miljoona nyt portaa. Tois pitänyt vissiin laskea, että monet portaat tässä. Vieläkö Henkka jaksaa? Me tultiinkin sinä niinkin tänne korkealle. Oho. Onpa tää hieno näköinen. Pidetäpä sitä yhtä hulivit. Noni. Jokainen on kaljaa tuolla. En tiedä. Noni, liikuksia. No sen kanssa ei varmaan kannata tulla koville. Hiro. Hyi vittu, kun ollaan korkeaa. Joo. Kunhan nyt ei vee tonne alas. Eikö tuo haski ja tämä osa arluu sitä toinen? Eikö valjakko koho? No niin, nyt Henkka saa mennä. Mä olen vissiin zoomaillut. Hiro, lopeta! Hop, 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 hop! Mulla varmaan loppuu akkuja aina, mutta Henkalla on yksi akku. Henkan puhelimella voi sitten kuvailla. Tämmöstä. Se nyt välity tässä videossa, mutta siis tässäkin on tosi, tosi rotko. Eikö siis tosi iso rotko? En mä tiedä. Minne? Väliin. Tuolla on taas porteita. Oh my god. Porrastreeni. No siis kai se nyt osaa mennä porta. Ei sun tarvi noista piettää. Ai luoi. Hiro, oota. Joo, nyt pitää laittaa kamera. Tällaista portaita. Yes. Tämmöistä seinämää täällä on.